Joo, tää on tämmönen Samsungin 100 euron kamera. Niin mikä on 65-kertainen Intellit Zoom lukee tuossa. Tämähän on huippukamera. Ja Schneider-linssi. Joo, saksalaisella Schneider-linssillä. Ja Saksalla sanotaan ihvaisnihti. Eikö saksalainen merkki ole Schneider? On. Sitä minäkin. Iltapalamies sanoo, että kyllä. Oota, pysy paikalla. Niin kuvassa on muhjaa. Joo. Sä arvast mistä kun mä puhuin Saksasta. Joo, kyllä. Deutschland, Höger, Ungeln, Hige, Eichweisne. Ja pakko kuvata, kun sulla sattuu olemaan Saksan lippu justiinsa samaan hetkeen. Oli pakko kuvata se tarkemmin. Tuo sapelu oli tuossa kommelissa. Niin joo. Tämmönen veneranta täältä löytyy. Joo, mä oon sen kurssinut nuo merkit vittuun, nuo liput, mutta kun ihmiset oli baarissa sitä mieltä, että ei saa ottaa pois. No eikö mäkin ole samaa mieltä? Älä ota sitä pois. Ja kun ihmiset haluaa, että sä pidät ne, niin että sä näitä silloin halua ottaa pois. Ei. Tämmönen takki sopii tähän vuoden aikaan nyt hyvin. Ei ole enää kuumaa, eikä ole kyllä kauhean kylmääkään. Niin, otetaan tämä välikausitakki. välikarvan poisto hetki menossa. Välikausitakki. Välikansita. Pippeli. Sandipalli, vollipalli. Ainakin kestäviksi tehty nuo verkot. Niin joo. No, Niissä on nuo kiristimetkin oikeesti, ne saa niinku oikein kireillä. ainakin sulkkissa voi pelata. Uvelassa paikassa menee tuo junarataa tuolla. Takakenttä on vähän mitätö. Saas olla vähän tänne päin nuo verkot. No näet sä junaradan tuolla. Näin. Se on vähän 10 metriä ylempänä suunnilleen. Niistä mä katonkin, että Uvelassa paikassa menee. Siinä on vähän maata ajettu kyllä. Että on saatu junarataa tehtyä Mä aikaa. oon miettinyt, että onko tuo luonnonmukainen. Ei se oo. Ei. Kyllä tuo on ihan maata ajettu noin paljon, että sitä on tehty tommonen. Siinä on ollut vähän hommia. Se on lapiomiehellä ollut joskus töitä. Se on hyvä ammatti. Lapiomies. Niin eikö semmonen ollut ennen aikaa? Nykyään ei lapiomista enää oo, mutta ennen aikaa oli lapiomies. Yläasteella kysyttiin, että mitä hommia haluat tehdä, niin mä mainitsin, että lapiomies. Susta ei tullut lapiomiestä. Susta tuli, saa lapioit kaljaa sitten nykyään. Suksiin se mies susta tuli. No ei semmonen törkki siellä. Siellä on ilmastotilaitteet päällä, kuuluu tommonen hurina. No sehän näkyy tuo torvi tänne asti. Ja noin iso. Vähän ponossa. Joo, siellä on semmonen torvi. Se on ilmastotilaitteet. Kuvattiinko me tuo kyltti? Mitä siinä lukee? Ei kuvaa. Ei oo kuvattu. Ei me edes katsottu tätä äsken. Vanha vito. Nelontorri. Vetää vesi jäämässä. Niin tästä voi lähteä kanootilla sitten vaikka meloon. Joo, sitä on vaikka ympäri maailman kanootilla vetää. Eipä oo tullut kanoottia koskaan kokeiltu. Tossa näkyy tuo reitti. Vetää ja veestää tuonne Jämsän alapuolelle. Tuossa lukee Päijänne. Joka oli ne vähän isompi, jos ei laittu tähän ollenkaan. Pääsis sä lentoasemaan asti Tikkakoskelle. Sulla ylhäällä on lentokoneen kuva. Tossa. Niin, lähin lentokenttä, joo, se on Tikkakoskella. Joo, me laahas silloin ennestään. Mitäs tässä lukee? Naiskoski, on vähän naisia tuolla. Siinä on varmaan naisia siinä koskella. Niitä voi tikata kuin pupu. Sitten ei oo kuitenkaan. Ei niin, ei oo. Ei oo suuria eroja. Onko tää Erkki Arvo? Katulähetyksen polku. Ai niin joo, se on se.
Siinä on hyvä ajoneuvo. Lönkiä. Lönkiä. On vähän lippoa. Nehän tuossa bussissa on. No. Kävellään puolihuolimattomasti ohi ja katsotaan samalla. Muovipusseja. Ai jaa, sinne sitten muut. Muovipusseja on muovi. Muovipussissa muovipusseja. Siellä voi pelata sandipollia, vollipollia. Jaa, tosta on joku yleinen kävelyreitti menee ylite tosta, koska tuossa on noin paljon hiekkaa. Joo, jos haluaa itsarjaa. Siellä voi jalkansa katkaista tai jotain. No niin, jotain muuta vastaavaa. Yksi äijä pääsee lääkkeelle, kun mä katkaisi jalkaa. Onks ne jotain köyhiä miehiä, kun ajaa näin halvalla autolla? Mä olin korjalla, niin yksi äijä kertoo, että sillä on jalka poikki. Niin sillä on proteesi polvesta alaspäin. Onks se boarding taksi? No. No näköjään. No. Yksi äijä pääsee lääkkeelle, kun meni jalka poikki. Niin joo, sä onnettomuudessa. kerroit, että se meni junaradalle ja katkaisu siinä. Joo. Joo. Takuu varmaan eläkkeelle pääsi, mutta tosi siinä saattaa mennä henki. Se oli riskialtis temppu. Se olisi voinut kuolla siinä. Se verenvuoto on niin tajuuton, että siinä voi kyllä henki mennä. Niin mäkin veikkaan, että se mies ei, mä en tiedä yrittikö se itsaria sitten, koska... Eikö se meni päissään, kävi ylitrikusta tämmöisiä paikkoja. Niin sit sattui jalka jäämään alle. Ja siinä oli muutenkin noita raiteita, niitä oli varmaan 10 siinä korjalla. Joo, ei mikään yksi... Ja sitten siinä ei noita välipöykkyjä ollenkaan, niin sitä ei kuulu sitä junan tuolla kovin helposti. Kun ne viilettää sinne 150 ne junat. Eikö tää ole yksiraiteinen tää raita, ei tässä näin? Ja sitä minäkin, ei onkin muuta. Tuolla näkyy vanhat luvutkin. Säkin katot nykyään tarkkaan, tuleeko sinua? Näet tuolla, mutta yksi tolppa, se on yllällä ja tuollainen oranssi kyltti. Mä zoomasin. Siinä lukee poi ja poikkiviiva. Poi ja poikkiviiva. Joo. En tiedä, mistä ei enää yhtään. Mä voin näyttää telkkarit sitten, jos katsotaan tää video. Jaha, täällä on harrastettu perinteisesti. Tuo on hyvä merkki, tuo koffikin. Ei siinä onko sinne jäänyt mitään tonne pakettiin? Ei sinne varmaan. Vittu kun tippuu pikkupöksit. Huonot housut. Tässä on hyvä paikka kustaa. Juosten kusta. Eikö tää maailman turvallisin paikka kustaa tässä näin justi? Joo. Kyllä tätä kiskoja on käytetty, ei oo ruostetta pinnassa. Ei. Ne ei oo ruostunut käyttämättömyyden takia. Pitäisikö laittaa Vittulassa nettiin tää pätkä? Laitetaan vaan. Kumman nimimerkillä? No mulla on kanavaa voimassa itelläkin. Pistetään sun nimimerkillä. Niin sitä mä kerroin tuossa, että korjalla niin kato siellä tämmösiä pölkkyjä. Ne on korvattu betonipölkyillä, sitten se on tehty yhtenä siis kisko. Ei oo semmoista poikkijuttua olemassa. Sen takia sitä junan kolkutusta ei kuule. Sen takia jää helpommin alle. Se eikö se oo hiljaisempi tämmönen kiskopussi, jos se tulee tuolta, niin sitä ei oikein hyvin kuule. No se kyllä ajoo helekkiin. Joo, mä veikkaan, että kiskopussi... Koska onnettomuus tapahtui, oliko se oli eilen? Joo. Eilen perjantaina. Elokuun viimeinen päivä. Kiskopussi on aina hiljaisempi, että sitä ei kuule niin hyvin. Vasta onnettaa kiskoja. Kiskot mua johonkin päin vie. On aivan sama. Lippu, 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 kun lippu. pitkä on tie. Meno, lippu. Meno, lippu. Matkaan lähden. Niin tällä raiteella oli jäänyt eilen niin 2 ihmistä pakettiautossa siis jäänyt juna alle. Olisiko se näilläkin? On jossain mistä on ne ylikulta. Onko jatko sun kämppä tuolla? Joo, se on tuolla. Jos mä lähtisin kävellä kiskoja pitkin, niin tästä ei pitkästi enää. Tuolla se näkyy mun kämppä. Siinä oli, että siitä asemalta pari kilsaa niinku... Se on vissiin tuonempana jossakin. Ehkä tuolla järven takana se onnettomuusmesta. Nuo puut, mitkä näkyy tuolla kaukana, niin siinähän mä asun vieressä. Joo, niin mä muistelinkin. Tästä ei pitkä matka kävellä muuten kiskoja pitkin enää. Tää on lyhyempi matka kiskoja pitkin, mutta kävellä sinne.
Muistelin juonensa olua. Mennään kiskoja pitkin. Mä kuvaan samalla. Jos jäähän alle, niin nappaa mut äkkiä pois sitten sinne puolelle. Jos siellä joku ruumis löytyy. Minähän se oli. Kyllä ne linnut sieltä syövät sen pois. Niin. En mä taakseni kattele, kun mä baareja vedän. Onko nää tämmösiä puolipultteja, että näitä kääntää puolikierrosta? Noita pitää muuten kiristää aina silloin tällä. Ne on vähän sattumanvaraista asemista, muutenkin näkyy olevan. Niin joo. Ei se näkyy keuruu. Tää on siellä mikä tuo Vesangan kohdalla, kun mennään samaan rataan, niin ei sitä tämmösiä ole. Minusta on tämmösiä pultteja. Joo, näitä ei tehty. Tai siis nää on vanhempaa mallia nää. No 50-luvulla tehtiin tämmösiä. Silloin oli töitä ihmisillä. Jos ei muuta, niin lapiomies oli yksi työpaikka. Paljonko se on muuten tämmönen junapätkä ossuus, niinku tämmönen raietuula, niin onko se 100 vai 150 metriä pitkä kappale? Niin yksi raide. Vai oot sä nähnyt poikkinaista kohtaa tässä kiskossa vielä? Ei, kun se on valettu yhteen. Ei sitä siinä mitään katkoksia ole. Niin se on hitsattu. Hitsattu ja tasoitettu. Joo. Se on siis se raidehan on 50 metrinen jo ennestä. Sitten se hitsataan vastaan. Niin joo, tietysti. Se olisikin vähän pitkä kappale, 150 metriä osa. No tiedätkö mitä junaraille on rakennettu? Eihän rekallakaan vie kuin 50 metrinen pelkyy. Mutta eihän näitä rekalla tarvinnut viiä. Sitä mukaan junalla viiään kun rakennetaan. Niin, tietysti. Niin, jos sä ajattelet järeillä. Ja sama homma, mutta on se purkuvaiheessa. Niin joo. Junallahan se puretaan samalla kun se ajetaan. Paitsi silloin kun näit sä Palanterin kadulla, niin vähän kuvasin sen videon. Niin se on se teollisuusalueelle vielä kisko. niin se kulki se kaivuri kulki jatkuvasti sitä kiskoa pitkin samalla. Jonne saanut taas pakoputeen rikottua. Näköjään. ES-jonnet. Mitkä vittuili meille eilen. Mä veikkaan, että